ohi ja ihan nyt varmistan, että onhan Outi, sinä jaat esityksen varmaankin sieltä itse. Hyvä. Et tässä nyt on tota lennosta vaihdettu tämän aihepiirin esittäjää, mutta THL on osana kestävän kasvuohjelman toimeksiantoa STM:n pyynnöstä ja STM meitä ohjaavana ministeriönä niin tehnyt mielenterveyspalveluihin ja teknologia- ja digitalisaatioon liittyvää selvitystyötä, eikö vain Outi? Ja tota, nyt se, sitä työtä on meillä tota, asiantuntijat tehnyt erilaista kirjallisuuskatsauksista lähtien, itse asiassa kansainvälistä ulottuvuutta huomioiden myös. Ja siinä työryhmässä Outi Linnaranta on ollut jäsenenä, mutta sitten tämä meidän valitettavasti sairastunut Ilkka Pelkonen oli tässä vastuullisena henkilönä, mutta Outi osaa kyllä kertoa tämän havainnot siitä selvitystyöstä, ja se on varmaan tässä nyt tulevan 20 minuutin agenda. Olepa hyvä. Kyllä, kiitos ja tervehdys kaikille niin nyt läsnäolijoille kuin nauhoitusta seuraaville sitten myöhemmin. Minäpäs otan tuosta. Nyt tämä on tämä mun palkki täällä sillä tavalla, että mä en saa tuota. Vielä nopeammin. Ei siirry esitysmoodiin. Jaha. Tämä on aika väljä esitys, että jos pystyt, että se varmaan ehkä tälläkin tavalla näkyisi, jos et. Paitsi kun mulla on tuossa noita animaatioita, niin minä mielelläni olisin laittanut tämän, mutta nyt mä en. Nyt tässä sama juttu kuin Andreaksella, että sitten tulee toi tallennusilmoitus mulle tuohon sillä lailla eteen, että mä en saa jaettua. Ota Outi se tallennusilmoitus pois. Niin, kun tässä on mä en saa siirrettyä tätä palkkia, joka mulle ilmoittaa, että jos mä saisin tuolta alareunasta. Nyt näkyykö esitysmuodissa? On oikein hyvä. Kiitos. Tässä kun puhutaan teknologiasta, niin sitten teknologian käytön ongelmilla hyvä aloittaa. Mutta on siis tosiaan Outi Linnaranta ylilääkärinä THL:llä ollut mukana tässä nyt oikeastaan jo 3 vuotta jatkuneessa toimeksiannossa, niin kuin Anu tuossa sanoi. Eli on haluttu ministeriöstä tilata semmoista koostettua tietoa, missä mennään Suomessa ja missä mennään maailmalla koskien teknologia-avusteisia mielenterveys- ja päihdepalveluita. Ja tämä selvitys on hyvin, hyvin vahvasti sinne palveluihin kyllä keskittynyt, mutta kaikki se tieto, mikä on varmasti laajemminkin mielen hyvinvointiin sovellettavaa, ehkäisyyn sovellettavaa ja ehkäpä jopa tämän mielenterveyden ulkopuolille. Ja mä sanon, kun puhutaan digistä, siinä liikkuu rahaa ja aloitan näistä sidonnaisuuksista sen vuoksi. Eli olen itse mielenterveysstrategiaa koordinoimassa THL:llä ja sen mukaan sitten aika monessa ohjausryhmässä ollut tuolla koordinaatiohankkeissa ja muissakin ohjausryhmissä semmoisia taloudellisia intressejä minulla ei tähän asiaan ole, mitkä tunnistaisin mahdollisesti mielipiteisiin tai tiedon tulkintaan vaikuttavaksi. Me lähdettiin tämmöisellä julkaisulla tutkimuksesta tiiviisti, jossa käytiin läpi se, että mitä Suomessa käytössä olevia tai kehitettyjä mielenterveys sovelluksia tai teknologia-avusteisia hoitomuotoja on raportoitu vertaisarvioidusti. Miksi keskityttiin vertaisarviointiin oli se, että silloin saa ylipäänsä paremmin selvää, että mitä on tehty ja miten on tehty. Kyllä me yritettiin mennä opinnäytteisiin ja erilaisiin muihin raportteihin, mutta se sieltä ei kyllä saa samalla tavalla selville semmoista tietoa, mitä THL:n kaltaisen instituution julkaisuissa voi esittää. Ja sitten me tehtiin tämmöinen ihan systemaattinen katsaus alaikäisten itsehoidot, omahoidot ja verkkoterapia. Tämä on tuolla Duodecim-lehdessä saatavilla. Se on semmoinen sateenvarjokatsaus, jossa erityisesti tuota vaikutuskokoa erilaisissa indikaatioissa on tarkasteltu ja ylipäänsä sitä, onko tutkimuksia tehty vaikuttavuudesta.
Sitten me ollaan Lääkärilehdessä julkaistu tämmöinen digitaaliseen palveluohjaukseen liittyvä kirjoitus, jossa myöskin oli taustalla semmoinen katsaus maailmalle, että mitä tästä tiedetään turvallisuudesta ja hyödyllisyydestä. Ja sitten tätä tietoa on hyödynnetty kahdessa ihan tuoreessa julkaisussa. Toinen on tämmöinen ohjausjulkaisu ja toinen on sitten ikään kuin rahoituspäätösten tueksi tehty julkaisu. Ja tämä kokonaisuus on nyt tässä esityksen taustalla. Aika laaja, siis 3 vuoden aikana tehty. Useamman henkilön työ on tässä taustalla. Käsitteistä ihan alkuun. Paljon puhutaan itsehoidoista ja omahoidoista, ja tämä terminologia ei ole aina ihan selvä. Jos mä aloitan tästä itsehoidosta, se on siis semmoista ei vielä terveydenhuollon toimintaan kuuluvaa toimintaa, jossa kansalainen voi itse tehdä itsearviointia ja saada tietoa omasta mielenterveydestään, ja sitten tämän tiedon perusteella, tyypillisesti mittaritiedon perusteella, annetaan erilaista tietoa tekstinä tai sitten niin kuin vaikka oireiden hallinnasta tai psykoedukaatiomateriaaleja, ja jotta se olisi vaikuttavampaa, niin siinä olisi mukana myös tämmöisiä erilaisia harjoituksia, joita tehdään. Niitä voidaan antaa tekstinä tai sitten videolta. Esimerkiksi Digimieli-hanke on tehnyt paljon tämmöisiä videoituja harjoituksia, joita nyt näytetään ympäri maailmaa käyttävän. Eli tässä on niin kuin erilaisia sisältöjä jo tässä itsehoidossa. Ja omahoidoksi nyt meidän sote-sanastossa on määritelty semmoinen, jossa voi olla siis tämä sama materiaali. Itse se harjoittelu voi olla tätä itsehoidon materiaalia, mutta sitten siihen kuuluu se terveydenhuollon ammattilaisen kontakti, jolloin voidaan puhua siitä hoidosta. Ja se kontakti tulisi varmistaa se, että tämä kohdentuu oikein, on riittävää, oikea-aikaista, mitä muuta tarvitaan, ja seurataan myös sitä vastetta. Eli sillä tavalla ero omahoito ja itsehoito nyt noin niin kuin virallisen terminologian mukaisesti. No, tämä kontakti omahoidossa tai vanhempainohjannassa on tyypillisesti joko ei reaaliaikainen, myös verkkoterapiassa usein käytetään tämmöistä viestien vaihtoa, tai sitten se voi olla ihan sitä, että vastaanotolla siihen kuuluu sitten jotain muutakin. Ja jos sitten tästä mennään ikään kuin monipuolisempaan, yksilöidympään, puhutaan teknologia-avusteisesta hoidosta. Tässä voi olla kyse ihan siitä, että on normaali hoitosuhde, johon kuuluu lääkärikäynnit ja lääkitys ja vaikka kaksisuuntaisen mielenlähäiriön hoito, mutta sitä täydennetään samalla tavalla. Tämmöinen potilas voi hyötyä omahoidosta tai itsehoidosta. Eli tämmöinen terminologinen täsmennys, että kun puhutaan digistä, niin sitten vielä näidenkin lisäksi voidaan puhua jostain muusta. Suomesta tehdyssä tässä raportissa, joka tietysti nyt on julkaisuja tullutkin sitten jo noin vuoden aikana ehkä lisää, mutta tämä tuossa viime keväänä julkaistiin, todettiin, että pääsääntöisesti Suomessa on tehty vertaisarvioituja raportteja aikuisväestölle suunnitelluista sovelluksista, ja pääsääntöisesti nämä kaikki oli lievien oireiden ennaltaehkäisyyn tai hoitoon tarkoitettuja, ja myöskin vahva semmoinen selainpohjaisuus ja joitain puhelinsovelluksia siellä oli näissä julkaisuissa esitelty. Tämä painottuu itse- ja omahoitoon, teknologia-avusteista, semmoista vaikkapa vakavamman sairauden hoitoa siellä ei käytännössä tullut esille. Ja sitten käyttöönottoa tai kustannusvaikuttavuutta ja hyvin vähän vaikuttavuuttakaan oli raportoitu. Että ne oli enemmän ehkä tämmöisiä käyttöönoton alun raportteja. Ja usein luodaan, tämä ei ole suomalainen ilmiö pelkästään, vaan maailmanlaajuinen, että kun julkaistaan siitä, että on joku sovellus tehty, niin usein se on siis täysin uusi sovellus. Ja silloin tämmöistä kirjallisuutta Suomessakaan ei ole, että tarvitaanko tähän ylipäänsä teknologiaa, toteutetaanko tämä jotenkin kuitenkin laadukkaammin tai resurssitehokkaasti jollain muulla ratkaisulla kuin teknologian avulla, niin edespäin. Tai sitten, että tuotaisiin muualta maailmasta sovelluksia Suomeen ja sitten muokattaisiin Suomeen soveltuvaksi, niin tämmöisistäkään ei raportteja löytynyt. Tämähän ei mitään tarkoita sitä, etteikö näitä ole ehkä voitu tehdä, mutta näin niin kuin sanoin, että tämmöisen asiantuntijaorganisaation näkökulmasta asiat tulee näkyväksi, kun niistä löytyy julkaisu ja kuvaus.
Mutta paljon tällä alalla tapahtuu, ja sitten haluttiin tästä ikään kuin seuraava steppi tehdä tämä ohjausjulkaisu, jossa sitten katsottiin, että mitä sitten maailmalla on julkaistu. Ja siitä nyt sitten se on semmoinen melkein 50 sivua se ohjauspläjäys, eli tässä nyt ihan sitten pari tämmöistä nostoa sieltä. Myöskin maailmalla selainpohjaiset ratkaisut ja mobiilisovellukset korostuu ilman muuta näissä julkaisuissa, mutta siellä on myös paljon semmoisia aika korkealle yksilöitäviä sovelluksia myöskin, joissa voidaan sitten ihan näiden itsearviointien lisäksi ikään kuin kiertää sen itsearvioinnin rajoituksia ja käytetään tämmöisiä objektiivisia fysiologisia mittauksia, tehostetaan vastetta biopalautteilla, jossa ihminen itse näkee oman stressitason tai tämmöisiä sijaintitietoja esimerkiksi aktiivisuuden mittaamisessa käytetään yleisesti. Puheanalyysi on semmoinen, missä on valtavasti kehitystä maailmalla ja niin edespäin. Eli tässä mielessä tämä suomalainen teknologiakehitys on vielä hiukan takajunassa. Ja sitten näitä semmoisia sovelluksia, jotka on jo ihan hyvin maailmalla arvioitu ja joita voitaisiin tuoda Suomeen, olisi nähdäkseni ihan hyvä tarkastella. Se on aina kuitenkin niin kuin, varteen otettava vaihtoehto sen sijaan, että itse Suomessa kehittäisimme jotain. No sitten tämä kognitiivinen käyttäytymisterapia on ilman muuta yleisin viitekehys, mutta semmoinen siellä oli havaintona, että jos yhdistellään siihen esimerkiksi tietoisuustaitoharjoituksia tai niin kuin muidenkin tämmöisten teoreettisten viitekehysten mukaisia ajatuksia sisällöllisesti, niin vaikuttavuus näyttäisi lisääntyvän. Sitten tämä terapeuttiset ydinsisällöt olisi ehkä semmoinen keskeinen käsite, mikä haluttaisiin Suomeen tuoda. Eli kun on joku sovellus, niin sen lisäksi, että sanotaan, että tämä on nyt ahdistuksen hoitoon, olisi hyvä sanoa, että kognitiivisen psykoterapian sisällä tässä hyödynnetään tätä tiettyä altistusharjoitusta tai vähän tarkemmin kuvata se, että miksi ajatellaan, että se terapeuttinen sisältö, mitä siinä sovelluksessa on, olisi vaikuttavaa. Ja tämä tietysti mielellään kuvattaisiin niin, että sitten asiantuntijat voivat katsoa, että kuinka todennäköisesti tämä on sitten säilyttänyt riittävästi niitä vaikuttavaksi osoitetun terapian ydinsisältöjä. No, muita tämmöisiä ajatuksia oli se, että teknologiassa on aina myöskin sitten ne teknologiset ydinsisällöt ja ratkaisut keskeisiä. Eli sen takia se, että otetaan joku vaikuttavaksi osoitettu kohtaamiseen perustuva psykoterapia ja laitetaan se vaan niin sanotusti digitaaliseksi, niin se ei vielä todista, että se on edelleen vaikuttavaa, koska siihen tulee väliin se käytettävyys ja soveltuvuus. Eli se teknologia, se tuotemuotoilu ja se, miten se tieto tai harjoitus tarjotaan, tulee mukaan siihen vaikuttavuusarvioon. Ja tämä on hyvin keskeistä huomioida. Eli silloin, kun vaikka arvioidaan sitä sovellusta, niin pitäisi sen, se ei mene samalla tavalla kuin joku lääke RCT, että onko tämä vaikuttavaksi osoitettu tai ei, vaan aika paljon mietitään myös näitä käyttäjäkokemuksia. Sitä terveyshyötyä pitää arvioida niin kauan, että on oppinut käyttämään sitä sovellusta ja ihan jo katsotaan, että käyttääkö sitä sovellusta niin kauan, että voidaan ajatella, että tämä voisi vaikuttaa terveyteen. Se on tässä teknologian arvioinnissa yksi ihan keskeinen kompastuskivi yleensä, että alkuun se näyttää tosi kivalta, mutta sitten kun se sovellus tarjoakaan enää mitään lisää, niin sitä ei tulekaan käytettyä. Sitten tämä, että jos on kohdennettu se sovellus esimerkiksi paniikkihäiriön hoitoon nuorilla, se on todennäköisemmin vaikuttava ja käytettävä kuin se, että meillä on tämmöinen universaali skaalautuva sovellus, joka käy ihan kaikille kaikkiin ongelmiin. Tätä kannattaa myös herkällä korvalla kuunnella. Tämä on sillä lailla kustannusvaikuttavuudessa hankala asia, koska käytännössä kun me skaalataan, kustannukset ikään kuin laimenee, mutta kun se vaikuttavuus sitten ja käyttäjien määrä tosiasiassa vähenee, niin se pitkän tähtäimen käyttäjien määrä vähenee, niin tämä ei olekaan välttämättä se kustannusvaikuttavin toimintatapa. Ja ihan ehdottomasti se, mikä tulee kaikissa näissä ikäryhmissä, eri väestöryhmissä ja niin edespäin, korostuu terapeuttisen hoitokontaktin merkitys on keskeinen.
Eli ihan niinkin, että jos on jo ollut se hoitokontakti olemassa ja sitten siihen tuodaan teknologia, niin on paljon todennäköisempää, että ihminen käyttää sitten sitä teknologistakin sovellusta, kun hänellä on jo se luottamus terapeuttiin olemassa. Tässä vielä tämä kontaktin ja tämän vaikuttavuuden suhde, eli itse hoidot, se, että annetaan tietoa passiivisesti, ei juurikaan nähdä näyttöä, että nämä olisi vaikuttavuuskooltaan mitenkään merkittäviä. Kontakti tai suppea ohjaus jo alkaa näyttää sitä, että päästään ehkä pieneen merkitsevään vaikutuskokoon tai sitten kohtalaiseenkin vaikutuskokoon, mutta sanotaan suuri vaikutuskoko, niin silloin siinä täytyisi olla se hoitosuhde pääsääntöisesti mukana. Arviointi on varmaan nyt tällä hetkellä, kun terapiat etulinjaan erilaisia ratkaisuja otetaan käyttöön, niin semmoinen ajankohtainen aihe. Ja tässä kanssa tässä ohjauskirjassa kuvataan aika paljonkin, että millä tavoin voidaan arviointia tehdä. Se ei koskaan ole siis käyttäjätyytyväisyys pelkästään, vaan aika monella tavalla tarkastellen varmistetaan terveydenhuollossa käytettävien sovellusten turvallisuutta, hyödyllisyyttä ja mahdollisia haittoja. Ja ne haitat ei aina kohdistu sille ryhmälle, joka ottaa käyttöön teknologiaa, vaan tyypillisesti tulee niille, jotka eivät pysty digiä käyttämään. No, sitten tässä on tämmöinen ajatusmalli siitä, että päästään tänne vaikuttavaksi osoitettuun sovellukseen aika pitkä reitti. Ja se, mikä olisi nyt ainakin hyvä terveydenhuollossa varmistaa ja sosiaalihuollossa myöskin jo nykyisten lakien perusteella, että meillä olisi ainakin tietopohja ja läpinäkyvä kuvaus siitä, että mitä tämä sovellus pitää sisällään, mistä tässä on kyse, niin teknisesti kuin sisällöllisesti. Ja en tätä nyt lähde yksityiskohtaisesti käymään läpi, mutta tämä on ikään kuin vastaus siihen, että ei, Suomessa ei tarvitse kaikkia sovelluksia RCT:llä suomalaisissa olosuhteissa testata, mutta kyllä Suomessa tarvitaan tätä soveltuvuuden arviointia Suomeen ihan jo lähtien lainsäädännön ominaispiirteistä Suomessa. Ja sitten vielä tämä yhdenvertaisuus, eli aina kun kehitetään teknologiaratkaisuja, täytyy samalla miettiä, että miten me kehitetään niiden henkilöiden palveluita, jotka eivät teknologiaa pysty käyttämään. Heillä on jollain lailla elämänhallinta hukassa tai ei ole sitä teknologiaa, mitä tarvittaisiin, ei ole ehkä sitä nettiyhteyttä, vaikka taidot löytyisi ja laitekin löytyisi. Eli aina pitää ajatella sitä koko kansalaisten joukkoa yhdenvertaisesti. Ja vielä lopuksi tästä kustannus- tai taloudellisesta arvioinnista. Tässä aina on semmoinen tasapaino sen välillä, että mitä on ne hyödyt välittömästi ja pitkäaikaisesti, mitä saadaan, kun investoidaan teknologiaan. Pitää ottaa huomioon, että potilas käyttää aikaansa, työntekijät käyttää aikaansa siihen, että otetaan haltuun tämä sovellus, osataan sitä käyttää, ladataan, varmistetaan, että se on yhteensopiva ja niin edespäin. Ja siellä voidaan saada ehkä hoitavan työpanoksen säästöjä, mutta sitten pitää varmistaa, että ei tule häiriökysyntää jonnekin muualle, jolloin tosiasiassa sitten tämä onkin kyseenalaista. Ja näitä kustannuksia usein aliarvioidaan, se oli kanssa semmoinen kansainvälinen havainto, että ajatellaan hyvin lyhytnäköisesti se, että nyt kun me tämä ensin investoidaan, sitten se on ikään kuin ilmasta sen jälkeen, kun tosiasiassa siellä on tosi paljon käyttöönoton kuluja, uudelleen tarkastelun päivitysten kuluja, ylläpitoa, teknistä tukea käyttöön ja näin edespäin. Ja tietysti suuri potentiaalinen kustannuserä on nämä haitat potilaalle ja henkilöstölle. Mutta tässä lopetan, eli inhimillisen kohtaamisen tarvetta ei varmasti mielenterveys- ja päihdepalveluissa päästä ohittamaan. Se on meidän tärkein vaikuttava elementti hoidossa. Ja sitten tämä kehitysalueet, mitä tässä nyt ennakoin, on vakavia mielenterveysongelmien hoidossa teknologian käyttö, ja se tulee edellyttämään sitten kalliimpia ratkaisuja ja yksilöllistettyä hoitoa. Kiitos. Kiitoksia, Outi, napakasta esityksestä ja